Moro vaan ja tervetuloa kanavalle. Tänään olisi testissä Biltman keskiraskas pilateskuminauha. Kaista tehdyt Ritsan kumit. Paksuutta tällä kumilla on ainoastaan 0,3 milliä. Ja tässä olisi valmiit kumit kiinnitettynä Ritsaan. Leveys haarukan päässä 23 milliä ja pouchin päässä 18 milliä. Vetovastus tällä kumilla on ainoastaan 2,2 kiloa ja en todellakaan usko, että täällä saadaan korttia poikki. Ammuksenahan on taas jälleen kerran perinteinen 9,5 millin teräskuula. Katsellaan mitäs menee. Ei voi olla totta. Nolla 3 paksua kumia ja kortti poikki. En ois uskonut. No niin. Saatiinhan se kortti vihdoin vielä poikki tällä todella kevyellä kumisatsilla. Mutta en nyt sanoisi, että on optimikumi tähän hommaan, koska tuli tässä muutamat osittaiset katkaisut tehtyä sitä ennen. Kevyet kumit ja kyllä se näköjään nollakin onnistuu. Se on moro.